Jatketaan makutestejä. Tänään meillä olisi tämmönen jääkahvi Boss Coffee Latte. Boss Coffee Latte. Vasta mä oon valmistanut. Hintaakaan en muista, vaan tuohon alle sen hinnan, mulla on tuolla kuitti tallessa. Otin lasinkin tuohon, nähdään mikä väristä tää on. Se ihan maitokaffille näyttää. Lasillinen sieltä tuli. Siinä olisi jotakin. Saako tuosta mitään siellä? Ei tajassa. Meni pieneksi. Tämä ei oikeastaan tuoksu millekään. Voi johtua, kyllä mulla mennään vähän flunssaa pukata päälle, niin johtuu. Mutta. Maku on tommonen, ei makia, eikä kyllä sokeritonkaan ole, mutta ei oo kyllä mikään makia. Ei huono. Kyllä tälle voisi se. No, maistetaan vielä. Kyllä tälle se, ainakin se 3,5 pistettä voisi sanoa. Ei tuskaan jo englannin sanaa. Tää onhan tässä montakin, mutta tossa pienellä ei oo. Tai niin pienellä, että näkis lukien. Mutta on aika semmonen niin sanotusti hajuton ja voi johtua kyllä tosta flunssasta. Mutta ei kyllä huono oo kyllä, mutta ehkä on perästä ja näitä makutestejä pikku nuhassa. Mennään nimittäin. Tänäkin aamuna tuli toistakymmentä aivastusta tuossa. Joku räkätauti sieltä on tulossa, mutta ei tää huono oo. Jep. 3,5 pistettä. Mennään niin. Tänäänkin on tulossa yksi paketti. Katsotaan sitä porukalla. Mut jep, ei kai siinä. Nähdään uudella videolla. Se on moro. From the jungle high.